Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansan pelailujen pariin, se on Merkur linjoilla. Pelaillaan hieman Resident Evilia. Kuten viimeksi sanoin, meillä jäi sellainen skenaario. Melkoisen iso lukki siellä oven takana. Ja kuten sanoin, niin mä tällaisen pienen offscreen reissun tein. Eli meillä tällä hetkellä on mukana Bazooka, molemmat crankit. Mä en muista, että niitä taitaa jompaa kumpaa tarvii vielä. Explosive roundeja sekä sitten flame roundeja. Tarkoitus olisi nyt se, että todennäköisesti Bazookaa tullaan hieman enemmän käyttämään. Huono homma tässä on se, mikä kakkosessa ja kolmosessa oli korjattu, on se, että mä en pysty vaihtamaan näitä panoksia. Se on erittäin huono homma. Eli meillä on kaksi acid roundia tällä hetkellä sisällä. Mitä mä haluaisin säästää kyllä huntereihin, koska ne on tehokkaimmat Bazookan padit, mitä löytyy. Hämähäkkiin olisi tarkoitus sitten flame roundit vaihtaa. Ja siitä liekinheittimestä, mistä mä mainitsin, niin sen verran, että se taitaneempi olla tosiaan niin, että se on sen hämähäkkioven takana vasta. Joo, näin se taitaneempi mennä. Ja lukkia ei tarvi tappaa periaatteessa. Koska se toinen ovi, mikä tämän toisella puolella on, siinä on seitit. Eli sä voit, mä olisin voinut ottaa puukon. Mä en tiedä, sanottiin kommenteista, että huoneesta löytyy puukko. Siitä mä en ole varma, mutta mä olisin voinut ottaa combat knifein arkusta. Viiltää seitit pois siitä ja juosta läpi. Ja se flamethrower taitaa olla toisella puolella. Ja näin mä muistasin, että sillä tuo tappo onnistuu huomattavasti helpommin. Mutta katsotaan. Kyllä mä hoitelen tän. Kaksi acid roundia, jonka jälkeen vaihto flame roundeihin. Siitä! Etkö tuu? Ai. Siellä nurkassa on jotain. Siellä todennäköisesti on combat knife. Come on! Oliks se siinä? Et se nyt siinä voinut olla? Joo! Ei, tässä mä haluan juosta ympyrää, se on se toinen juttu. Voinko mä ottaa pikkurilla F? Ai saatana. Kyllä mä voin juosta yli. Go Jill, go! Hyvä, juoskaa mun jalkoihin. Fine, I'm fine. No worries, I'm fine. Come on! Juokse yli. Oi, kyllä se olisi pitänyt osua. Ihan selvä. Come on nyt! Kas, noin. Ja mikä tästä nyt tekee taas huonon homman on se, että meillä tällä hetkellä on flame roundit sisällä. Mä nyt haluaisin mieluummin explosivet noihin, koska täällä todennäköisesti saattaa hunttereita olla. Tallennus siihen ja se oli helppo. Mä muistan, että se oli ollut paljon pahempi. Dining room. Ei ainakaan kuulu mitään. Hello. Mitä on? Se on. Se mitä? Mä katsot sen kartta ois ollu. Mitä täällä on? What's in here? Ei ainakaan kuulu mitään. Liipasin herkkänä. What is this? Wow, se oli hissi, mä vähän säikähin, mä en tiedä yhtään, mä katsoin, että se oli verta lattialla, mihin tää menee? Haluanko mennä tänne? Mä en kyllä halua vielä mennä tänne, mikä tää on. Me tullaan ulos. Me tullaan tänne, joo, tänne meidän pitää mennä, mutta me ei vielä, koska meillä ei oo kaikkea tarpeellista. Jätä hissillä takas. Oh shit. Joo, tuolta me päästään pelin viimeiseen osioon.
mutta meillä ei vielä kaikkea ole mukana, mitä me sinne tarvitaan. Ja mitä mä haluaisin? Mä haluaisin kartan tänne alueelle. Sen mä tosiaan haluaisin. Joo. Miten tää vähän haiskahtaa Indiana Jonesilta? En nyt ole varma. Ihan kuin tällainen olisi aikaisemminkin tapahtunut. Tohon se taitaa varmasti kolahtaa, eli joo. Katsotaan. What is going on here? Jaa, ei täältä päässytkään mihinkään. Oh shit! Here we go! Uusilla kartalla. Go, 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 I sure hope this isn't Chris's ball. Napataan kartta. Se sopii meille. It's a map of underground, will you take it? Kyllä. Jännittämässä vasta tässä vaiheessa saatiin underground mappi. Eli me ollaan tuolla. Siellä on pari huonetta käymättä. Joo. Okei. Okay. Täällä mitään. There's a MO disk. Meillä on kaksi nyt niitä. Mä muistan montako oliko kolme kaiken kaikkiaan. Mikäli nyt oikein muistaa. Tää on se huone, mistä mä puhuin. Eli mä otan nyt tohon, minkä värin tai minkälainen kränkki. Tässä hexagonal hole, eli mä otan hex-kränkki. Pidin ton toisen sen takia, miten niin en voi muka käyttää sitä tässä. Pakkohan sitä on käyttää tässä. You can, what? Really? Come on, Jill. Nyt, kyllä niinku. Hexagonal hole, hexcrank. Minkä ihmeen takia mä en voi muka käyttää sitä, koska nyt kun kattoo karttaa. Me ollaan tällä käytävällä, tuossa tuo pitkä käytävä. Siellä on kaksi huonetta. Niin me ollaan nyt siinä kohti, tai siinä kohtaa tota noin, niin, on tämä juttu. Ja sitä pitää pyörittää tuo avonainen juttu niinku tähän seinälle. Niin, me saadaan se. Vai pitääkö mä olla tässä kuvakulmassa, niin mä saan sen sitten. Aaaa, mä pitää olla tossa kuvakulmassa, no niin. Se on se juttu. Se on tarkkaa hommaa. Mutta oliko tullut toisella puolella mitään? Se jätät siihen, se jätäkin. Kyllä. Hili. Ei täällä ei mitään. Että jos jotain piilojuttua ollut siellä. Ja muistin, että tää oli ihan niinku sellainen piilo, mutta ei kyllähän tää on ihan niinku pitänyt. Siellä taitaa pusle olla. Mikä oli oikein muista, mutta sehän sitä mä en muista, mitä puslesta saa. Sitten kertaalleen vielä. Yeah. Sitten mennään kattoon. Mitä täältä löytyy? Joo, siinä on patsas. Siinä on joku painella. Okei. Okay. God damn it. Okay, ei nyt tohon ennätetä mitenkään. Patsas, joka on kiinni seinässä. Mitähän tuo tekee? There's a hexagonal hole. Again. Voi. Se on tarkka homma. Okei. Okay. Eli se tekee noin. Tää on siinä määrin hienosti suunniteltu tää huone niinku. Ne on olettanut, että niinku kukaan ei pysty työntämään tuolla patsasta irti tuosta seinästä. Oliko se tossa? Selkeä me otetaan tän, niin saadaan se. Jill, do not open that door. Yay!
Mystery solved, niin sanotusti. Nyt me saatiin tuo irti seinästä. Nyt me voidaan työntää se tohon alustalle. Tai painelaatalle. Ihan toimiva juttu, joo. Varsinkin jos kellään ei ole oikeasti taitoa niin kuin työntää asioita pois seinän luota. Toimii. Mitä täällä on? Täällä pitäisi olla kyllä. Täällä on tää kirja. Eagle of the East, Wolf of the West. Ja tota kun tutkitaan samalla lailla niin kuin viimekskin, niin mehän saadaan sieltä sitten toinen... Toinen metalli. Tai metalli. Ehkä, ei ole mitään metalli. Metal in the book. Ja se on, oliko tää nyt sitten... Wolf medal. Okei, eli meillä Eagle medal on ja nyt saatiin Wolf medal. Joo. Joka tarkoittaneepi sitä, että meillä periaatteessa on kaikki... Kaikki ratkaisun avaimet kohti viimeiseen paikkaan. Mut mikä mua nyt kiinnostaa? Mua kiinnostaa se, että onko se tosiaan näin. Kommenteissa sanottiin myös, että se on ainoastaan Chris Redfieldin skenaariossa se liekin heitin. Jota mä en halua uskoa kyllä. Aaaa! What? Aaaa! Snakes on the plane. Nyt meni väärään paikkaan, mutta ikään se on toisella puolella. Mistä nuo tuli? Mennäpä takaisin. Koska oli se toinen ovi vielä. Ah! Okei. Okay. Oliko täällä ovi? On täällä ovi. Valmiina ampumaan. Save room, kyllä, kiitos. Yes, Inkrippon. Kiitos. Vihreä hermi. Kiitos. Arkku, kiitos. Tää on maailman paras paikka. Tänne mä haluan tehdä kodin. Nähtävästi sitten on ehkä kuitenkin sittenkin niin, että että mä sit vaan muistan väärin. Mut okei, me mennään viimeiseen alueeseen. Meillä... mitä siellä on? Siis sehän me tiedetään, että siellä on... 15! Come on nyt, oikeesti! Häh? No niin, mä mietin, että kyllä siellä pitää olla enemmän. Herran Jumala, mä säikin. Mä en oo ikinä pelännyt noin paljon elämässäni. Nyt tuli kultua. 15! God damn it, napataan sen mukaan. Tohon me ei tarvita mitään. Noita me ei tarvita, tai tota. Eikö me totakaan tarvita vielä? Eikö tarvita, me tuo me tarvita, ei. Tuo me tarvitaan nimenomaan. Ja sen me tarvitaan tohon. No. Acid memo, shells, hex, mix it, flame, lighter, green, combat, ammo, crank, bazooka, mix it, eagle medal, se me tarvitaan, niin niin siinä on kaikki tällä hetkellä. Onko tää nyt sininen? No totta kai tää on sininen. Minkä takia sininen? En mä tarvi sinisiä, vaikka siinä nyt on käärmeitä, niin en mä tarvi sinisiä. Mä tarvi vihreitä ja punaisia ja paljon. Ja nyt. On se nyt first aid spray, kiitos, mutta niin... Tää nyt ei hirveän tykkää tää peli musta kyllä. Se on karu fakta. Jos joku on karu fakta, niin se on se. Koska me tarvittais niin paljon enempi 90-15. Se tekee 105 mun matikalla. Joka on välillä vähän mitä on. Se toimii tietysti tilanteessa, mutta taas joku pluslaskut saattaa olla erittäin vaan hankalia. Come on, käärmeet. Leave me alone. Ah! Lähdetään tähän suuntaan. Oliko tää nyt tässä? Tääkö oli tässä? Ei me kyllä tänne mennä. Voin mennä nimenomaan sinne. Kyllä, tää nyt oli tässä. Siis joo. Amazing. Nähtävästi liekin heitin oli sitten Redfieldin Chrisin pelailussa. Eli se story käytännössä menee niin, että siinä missä oli sellainen
laatta seinässä. Missä oli laatta seinässä, niin siinä on liekiheitin, minkä saa ottaa, ja siinä ei ole sinänsä panoksia, mutta siinä on se kauan, kun se kestää. Mä en muista, onko se nyt 200%, kun se on niin kuin täynnä, vai 100%. Mutta kuitenkin, kun sä lähdet räiskimään sitä, niin se vähenee. Ei tänne. Se vähenee, ja tota, no, siinä vaikka, kun otat sen siitä hakasilta pois siitä seinästä, niin joku ovi muistaakseen menee lukkoon, että sä et pääse jonkin muualle. Mutta sitten samanlainen hakane löytyy sieltä toiselta puolelta. Ja sitten kun sä laitat sen flamethrowerin siihen, niin sä tota noin niin... se aukeaa taas ne ovet. Näin se menee. Näin se menee. Mä en vaan tosiaan... Olisin muistunut, että se on sellainen universal. Mä menen käymään täällä. Okei. Okay. It's world and does not open. Mä en mene käymään siellä. Oh! Oh yeah, buddy. Maailman paras peli. Kyllä tää joskus osaa kyllä helliä. Sitten kun nuo siniset olisi ollut punaisia, niin se olisi ollut niinku... Se olisi ollut ihan puhdasta kultaa. Ei mitään muuta. Nyt se on toisiksi parasta. Pari vihreätä mukaan. Se on jees. A picture of an eagle carved in a round hollow. Kannattaa löytyä tuossa. Damn. Josko tällä puolella. A picture of a wolf is carved in a round hollow. Oh shit. Ja arvon katsojat, meillä alkaa pelin viimeinen vaihde. Vaihe. Eli seuraava paikka on mikäpä muukaan kuin dining room. Ei suinkaan. Laboratorio, se on tota noin niin viimeinen mesta. Ja sinne mennään nyt. Down below. Ja mulla on pistooli mukana. Koska mä muistan, että täällä on zombeja. Ja mä oon hieman surullinen, jos täällä on hoppeita. Mä otan uuden tallennuksen. Hello. The door is tightly locked. There's a plate on the right hand side. Will not open unless under first class emergency. Okei. Okay. Eli pitää jonkunnäköinen hätä tänne saada. Tai niin. Tilanne päällä. Okei, siinä on arkku. Tulla savein. Eli tämmönen puolikas save room niin sanotusti. Koska yleensä missä on arkku, niin siellä ei ole. It's a zombie. Onko teitä monta täällä? Ui saatana, mulla lähti badi käsistä jotenkin. Aa, teitä on kaksi. Okei. Siinä on kaksi herbiä. Oh! Nyt on kyllä tilanne, että... Toinen lähtee eläkkeelle. Ei mitään muuta. Vähän lähemmäs. Et sä nyt voi nousta sinne. Noniin, nyt vissiin toinenkin lähtee. No, kyllä se toinenkin lähtee nähtävästi. Hello! Hello! Can't see shit. Nyt ainakin tuli veret kans. Okei, saatiin tää alue tyhjäksi. Mä menen hakee herbit saman tien. Ding. 4 vihreätä herpiä. Se on aika hyvä jo tässä vaiheessa. Tulee pikaisesti saatiin. Ollaan takas huipulla. Ei mitään muuta. Ja mä kyllä lyömässä nää kyllä vielä tota noin arkkuun. Mä mietin, että tarvitaanko me... En vielä tarvita MO-diskiä. Tässä vaiheessa. Tai täällä me niitä tarvitaan kyllä, mutta ei vielä. Mikäli mä nyt oikein... Muistaisin. Meissä siihen. Mä uskon, mä jätän yhden itelle tonne lompakon väliin, niin se on hyvä. Tadin! Vähän tämmönen dramaattinen musiikki. Oh god! Ja päästinkö me itseasiassa tänne? It's electric locked. Electric locked.
Visual Data Room. There's a plate. Siinä on joku. Se on ammo disk, ei mikään muu. Olisi voinut ton kyllä ottaa tosta saman tien ja heittää se. Ehkä tätä tohon itseasiassa. Ei. Tuo on vaan joku tollanen rekvisiitti. Tässä ei mitään muuta. Ei. Ei mulla nyt niin paljon tuttu... No. Lähti taas ohjaajan käsistä. Niin paljon tuttu tavaraa, että kyllä mä nyt uskon mä... Voidaan jatkaa eteenpäin. Sellainen pieni spoiler, että tulee järkyttävä näky. Tulee niin järkyttävä näky. Oh god, Alaston zombi. Oh shit. Ah, leave me alone. It's a naked zombie. God damn it. Ah, there's another one. Oh god. Ah. Mä en tiedä, miksi tässä on alastomia zombeja. Nyt on mun aika loistaa. Noita on turha tappaa sinänsä, koska ne respawnaa. Power room. The door is tightly locked. Okei, tossa on vihreä valo. Joten. Kävele seinään. Okei, nyt on haasta. Come on! Ah, shit. Keltainen fine. Se on ihan hyvä. Se on riittävän hyvä. Sä oot siellä. Okei, teitä on kolme täällä kaiken kaikkiaan. Neljä. Yes. Niin, mitä sä oot sä? Okei. Okay. It's locked from inside. Okei, mihin huoneeseen mun itseasiassa? Jill! Watch out that naked zombie! Oh god! Miks ne on alasti? Ja mä en muista itseasiassa, onko jopa... Jopa tota noin niin... Tilanne päällä. Oliko jopa kakkosessa tai kolmosessakin itse asiassa alastomia zombeja? Se on joku sellainen, en mä tiedä. Se on, kun peli tulee Japanista, niin siinä on tota noin niin... Omat vivahteensa heti mukana. Mikäs se on? Slide cartridge. Otetaan dia show mukaan. It's a computer you use to open electronic locks. Will you turn it on? Miksei? Oh yeah! Umbrella. Powered by Windows Vista. Ropples. Meillä itse asiassa ei oo... Meillä ei oo näitä login-tietoja. Mun täytyy sanoa, että mä en kyllä näitä muista yhtään, mikä ne oli. Joten me ei voida tätä tehdä vielä. Tän pikkanen tyylimuutos. Mä en nyt muista, mistä ne login-tiedot sai sitten. No täällä mitään. Various devices and chemicals. Nothing useful. Nothing special. Basically just nothing. Nothing special. Joo, ei täällä varmasti oo mitään, elikkä tota noin niin... Tänne tullaan kyllä. Tarvitaan vaan nuo sisäänkirjautumistiedot, päästään dataamaan. Se on se juttu. Ja sit kumpi reitti on... Oi, ainakaan! Voi perkele vietä! Kamerakulmassa taas nyt vähän niinkun... Tässä on muuten ovi. Ja se on power room ja se on tightly locked. Tuon se on toiselta puolta lukee. Mitä nyt helvettiä? Come on! Come on! Mitä helvettiä? Jill! Do not open that door! Meidät nyt kyllä niinku persraiskattiin aika pahasti. Ei muuta kuin pikalataus. Siis nää kamerakulmat on... Ne on välillä vähän sellaiset. Nyt mä menen tähän suuntaan. Koska tää on huomattavasti turvallisempi mennä tänne. Herranjestas! Siinä tuli alastomat zombit. They killed me. Ja täällä. I sure hope this isn't Chris's sandwich. Hello? Se joku vähän loistaa siihen malliin, että sieltä niinku... Researcher's leather.
June 8th, 1998. Dear Ada. Ada, by the time you read this, I'll be something different. Today's test turned out to be positive, just as I expected. Joo, näin. I feel like going crazy when I think about becoming one of them. Ada, you're not infected and I hope you never be, and never will be. In case you're the last one left, take the material in the visual data room and go to the power room to operate the triggering system before you escape. And make all this public through the media. If everything is in order, all the locks can be opened by security system. You can access the system if you log in with my name from the terminal in the small lab and enter the password. The password is your name. To unlock the door at B2, where the visual data room is located, you'll need to access with our names first, and then enter another password. I've written the code below, I'm sure you understand it easily. And this is my last hope. If you find me completely changed, please kill me yourself. Yours, John. Your password. Fushro da! Researcher's letter has been filed. Okay. John, Ada. Joo. Eli me päästään sinne security-systeemiin, kun me, eli sinne tietokoneelle kirjaudutaan käyttää nimellä John, ja salasana on Ada. Ja Adahan on... The switch, will you push it? Jöi! Let there be light. Oliko se Ada Wong? Vai, joo, oliko? What? Oliko? Can't remember! On se Ada Wong. Tai Ada Jong. Ei se Jong oo. Wong. Onko se Jong? Törmätään Resident Evil 2 ja... Resident Evil 4 ja... Resident Evil 6 mun mielestä. Haha! There's a button over here. Mut tsekataan tuona eka. Oi. Kyllä. Green herb. Kiitos. Something is written on the picture. Fus rotam. Se on sellainen riimusein. Älä nyt työnnästä. Come on, Jill. Painetaan tuota, mitä tapahtuu. There's a switch, we'll push it. Kyllä. Tree. Apple. Man. Woman. Okei. Okay. Eli niin me tiedetään, mitä nuo sanat on. Tree, apple, man, woman. Pretty woman. Walking down the street. Ja sitten me painetaan nappia, niin me saadaan nää riimut esille. Joo. Ja sitten päästään taas pikkasen epäonnistumaan varmasti. En mä tota halua. Mä haluan... Onks se researcher's letter? Kyllä se on tää. Eli se on... Tollanen, sit on tollanen, sit on tollanen ja tollanen. Ei tollanen, nyt kun mä muistaisin nää vielä, miltä ne näyttää. Eli eka on tuo, missä se on. Se on tuossa. Eli se on O. Koska woman oli tuo, se on tuolla oikealla alakulmassa. Ei se ole tuo. Kun se on M. Sori, mä menin sekaisin. Se on M. Eikö? Kyllä, se on M. Oli eka, nyt mä unohdin se toisen. Eli M. Voi. Ei mitään paineita. M. O, koska tuo oli toinen. Sitten on tollanen väkänen ja sitten on niinku M. Eli M-O. Eikö? Joo. M-O, sit on väkänen. Missä se on? Missä on väkänen? Se on tuolla. Se oli Apple. Se on L. Eikö ookin? Joo. L. Ja mikä se viimeinen oli M? Siis mole. Voiko se olla mole?
Mole. Sehän on luomi. Voiko se olla mole? En mä tiedä. Ehkä se on mole. Mole. Mitäs mitä? Ai voi. Aa, kyllä, kiitos. Oli panoksia laatikossa. Okei. Herranjestas, napataan save siihen. Mole. Tää muistaa tuo. Tää todellakin muistaa tuo. Täällä on... It's electronic locked. Okei, joo. Selvä. A passcode panel. Tähän tarvitaan... You don't have the passcode. Mut me saadaan passcode. Siis mähän voin jotain yhden lyödä tohon. Miten niin en voi käyttää tää? Vai pitikö tää käyttää johonkin... Aivan, tää piti käyttää sinne ainakin tietokoneeseen. Joo, noniin. Näin se menee. Niin tuolla avautuu sitten yksi. Ja se oli lukos. Okei. Ja sit me mennään sinne tietokonehuoneeseen. Ja se on John ja Ada.